Pauli Pate Mustajärvi, Popeda-yhtyeen legendaarinen keulakuva, on kuollut 69-vuotiaana saatuaan syöpädiagnoosin. Lähes 50 vuoden ajan Pate oli Popedan moottori, kiersi ahkerasti ympäri Suomea ja lumosi yleisön karismallaan ja lavakarismaansa. Hän ei ollut vain laulaja, hän oli esiintyjä, joka antoi koko sielunsa jokaiselle keikalle, jättäen pysyvän jäljen suomalaiseen rockmusiikkiin. Tampereella vuonna 1956 syntynyt Pate osoitti esiintymisviettiä jo lapsena, viihdyttäen perhettään ja ystäviään kotonaan. Teini-ikäisenä hän innostui Led Zeppelinin ja The Sensational Alex Harvey-bändin musiikista ja päätti ryhtyä rocktähdeksi. Vuonna 1977 hän perusti Popedan yhtyeen, joka nousi tunnetuksi energisestä rockistaan ja väsymättömästä keikkailustaan. Vaikka kriitikot joskus nyrpistelivät, kansa rakasti Popedaa, Paten karisma ja yhtyeen musiikki koskettivat syvästi. Uran aikana Pate kirjoitti yli 100 laulunsanoitusta, esiintyi tuhansilla keikoilla ja levytti lukuisia albumeita niin Popedan solistina kuin soolourallaan. Hänen musiikkinsa saattoi olla riehakkaan villiä, mutta myös intiimiä ja tunteikasta. Julkisuudesta huolimatta hän pysyi maanläheisenä ja osasi nauraa itselleen. Viime vuosina Pate hidasti tahtia, tunnustaen vuosikymmenten lavatyön ja yökeikkojen uuvuttavan vaikutuksen. Silti rakkaus musiikkiin ei sammunut. Hänen viimeinen keikkansa Popedan kanssa syyskuussa 2023 Tampereen Ratinan stadionilla 28 000 fanin edessä oli kunnianosoitus koko elämän mittaiselle panokselle rockille ja yleisön ilolle. Pate Mustajärvi ei ollut pelkkä muusikko, hän oli legenda, esiintyjä ja sielu, joka eli jokaisen hetken lavalla täysillä, huumorilla ja sydämellä. Hänen musiikkinsa, henkensä ja perintönsä elävät ikuisesti fanien sydämissä ympäri Suomen ja sen ulkopuolella.